Suomen ilmavoimien sotaharjoitukset huhtikuussa 1969. Kymmenien lentäjien silmien edessä Porin lentokentän kiitoradan yläpuolelle ilmestyi 7 outoa palloa. Suihkuhävittäjän lähestyessä palloja ne nousivat muodostelmassa taivaalle ja katosivat valtavalla vauhdilla kohti pohjoista. Pallot liikkuivat vastatuuleen, jonka nopeudeksi mitattiin 180 kilometriä tunnissa. Taistelulentäjä Tarmo Tukeva sai käskyn lentää kohti vieraita tunkeilijoita. Mikä oli lentäjän reaktio poikkeukselliseen määräykseen? Ainoa tapa reagoida käskyyn oli kääntää nokka kohti Porin kaupunkia ja lähteä tarkistamaan tilannetta. Voitteko kuvailla, minkälaisia nuo pallot olivat? Pallot olivat yleismuodoltaan pyöreitä, ilman mitään tarkkoja äärirajoja, väriltään voisi kuvailla vaaleaa kellettä. Kuinka lähelle te pääsitte niitä palloja? Etäisyyttä on täysin mahdotonta määrittää, koska palloilla ei ollut mitään tarkkoja äärirajoja eikä mitään kiintopisteitä ollut käytettävissä. Kun pallot sitten lähtivät liikkeelle, kuinka suureksi arvioitte niiden nopeuden? Nopeuden määrittäminen on täysin mahdotonta. Oma nopeuteni oli noin 700 kilometriä tunnissa ja pallot hävisivät moninkertaisella nopeudella kohti pohjoista. Oletteko löytänyt jälkeenpäin noille palloille mitään normaalia selitystä? Mitään normaalia selitystä kyseiselle ilmiölle on kyllä vaikea kuvitella. UFOt, eli tunnistamattomat lentävät esineet, ovat räjäyttäneet maailmankuvamme. Astronautti Edgar Mitchell kertoi kuussa käyntinsä jälkeen. Me kaikki tiedämme, että UFOt ovat todellisia. Nyt on vain kysyttävä, mistä ne tulevat. Neuvostokosmonautti Gretschko on todennut, jos saisin vapaasti kertoa, mitä olemme avaruudessa kokeneet, maailma järkyttyisi perusteellisesti. Ihmiskunnan historia on täynnä mysteerioita, outoja rakennelmia, piirroksia ja veistoksia, joiden merkitys on yhä tuntematon. Voisivatko ne olla merkkejä avaruudesta saapuneista vieraista? Tähän mennessä on raportoitu jo yli 100 000 havaintoa UFOista, joita on nähty ympäri maapalloa Etelä-Amerikan Brasiliasta Skandinaviaan Lapin perukoille. UFO-tutkijat kaikkialla maailmassa ovat viranomaisten salailusta huolimatta keränneet yksityiskohtaista tietoa UFOjen käyttäytymisestä. Vaikka useimmille UFO-havainnolle löytyy normaali selitys, jäljelle jäävissä todellisissa UFOissa on havaittu säännönmukaisia piirteitä, jotka antavat pohjan tieteelliselle tutkimukselle. Kansanomaisen nimityksen lentävä lautanen toi lentäjä Kenneth Arnold vuonna 1947. USA:n keskustiedustelupalvelu CIA on paljastanut, että jo Hitlerin Saksa aloitti UFO-tutkimukset. The first major activity that happened upon the planet in terms of extraterrestrial intervention or involvement actually happened with greater intensity during the Second World War in Europe. It's pretty well acknowledged today that the Third Reich in Germany was involved with the extraterrestrials. My contention is that indeed, because of the prosecution of the war, everything associated with aerial phenomena and so forth had to be classified for the sake of the war and the Allied powers, because we didn't want the enemy at that time, being the Third Reich, to know that, of course, we were suspect that they had possible alliance with, say, extraterrestrial intervention.
In the early stages of all of this, during the, say, Truman administration, we were actually, and also the Eisenhower administration, we were actually approached by good ETs, and they warned us that we should not become involved with the ETs who would follow them later on. UFO-havaintoja on tehty tavallista enemmän maapallon kriisipesäkkeissä. Toisen maailmansodan aikana UFOjen määrä lisääntyi huomattavasti. Sota teki ihmiselle mahdolliseksi avaruuden valloituksen ja toisaalta elämän tuhoamisen maapallolta. Virgil Armstrongin mukaan teknistä tietoa saatiin myös UFOista. I myself had started this really in 1980. In Oakland Auditorium in Oakland, California, when I stepped forward and I lectured to about 800 people, and my subject was government conspiracy and UFOs. I saw top secret documents saying that an unidentified flying object had landed at White Sands, New Mexico. And then, of course, I followed that by wire. I was not actually physically involved in the capture itself. It was no capture anyway. It soft landed in the middle of White Sands, New Mexico. And then we kept under observation. Later on, of course, we managed to get inside of it. We found five bodies. Molemmissa suurvalloissa UFO-tutkimus on ollut intensiivistä 40-luvun lopulta lähtien. Hyvän pohjan tutkimuksille ovat antaneet sotilaiden ja ammattilentäjien UFO-havainnot, joista suuri osa on voitu varmentaa myös tutkalla. Viranomaiset ovat kuitenkin pyrkineet salaamaan UFO-tutkimuksiaan ja vähättelemään UFO-ongelman merkitystä. 70-luvun lopulla USA:ssa säädetty tiedon julkistamislaki määräsi kaikki yli 30 vuotta vanhat viranomaisten asiakirjat julkisiksi. UFO-tutkijoiden käynnistämien oikeudenkäyntien kautta jouduttiin julkistamaan yli 2000 viranomaisten UFO-raporttia. Satoja raportteja jäi salaisiksi, koska oikeus katsoi niiden julkistamisen olevan uhkana kansalliselle turvallisuudelle. USA-merijalkaväen majuri Donald Kehoe, joka toimi myös UFO-tutkimusjärjestö NICAPin puheenjohtajana, oli ensimmäinen, joka jo 50-luvulla väitti viranomaisten salailevan UFO-tutkimuksia. Kehoella oli hallussaan laaja aineisto lentäjien UFO-havainnoista. Tähtitieteen professori J. Allen Hynek toimi USA:n ilmavoimien UFO-asiantuntijana yli 20 vuoden ajan. Gerald Ford, republikaanien johtaja USA:n kongressissa, teki esityksen virallisen UFO-tutkimuskomitean perustamisesta. Fysiikan tohtori Edward U. Condon nimitettiin komitean puheenjohtajaksi. Condonin komitean jäsenenä Hynek havaitsi, että viranomaiset eivät halunneet kertoa totuutta UFOista. Hän sanoutui irti yhteistyöstä ilmavoimien kanssa ja perusti yksityisen UFO-tutkimusjärjestön. Tänä päivänä suurvallat ovat edelleen selvittämättömän mysteerion edessä. Hiljattain paljastui, että presidenttien Gorbachevin ja Reaganin tavatessa vuonna 1985 myös UFO-ongelma oli keskustelujen kohteena. Tiedon julkistamislaki on tuonut runsaasti lisätodisteita siitä, että heinäkuussa 1947 Roswelliin, New Mexicoon, putosi vieras avaruusalus. Paikalle saapuneet USA:n ilmavoimien sotilaat löysivät UFOn sekä sen läheisyydestä avaruusolentojen ruumiita. Silminnäkijöiden ja dokumenttien mukaan sotilaat sulkivat alueen ja kielsivät ihmisiä kertomasta siitä, mitä olivat nähneet. Tiedotusvälineille ilmoitettiin, että outo esine olikin ollut säähavaintopallo. Now even so, that's pretty strange because we go back to the ones we took off the ship in 1948. They were little fellows. They were 3.5 feet tall. The largest one was 4 feet. He was the senior of the group. They were humanoid, but they only had 4 fingers instead of the 5 and 4 toes. They had no ears. They had no nose, no hair, and the mouth was immobile. So although they were basically humanoid, they were totally different. Ruumiinavauspöytäkirjojen mukaan olennoilla oli molemmissa käsissä 4 pitkäkyntistä sormea, joiden välissä oli ihopoimu. Olentojen iho oli harmaa ja veri nestemäistä, mutta koostumukseltaan ihmisverestä täysin poikkeavaa. Paljastuneiden dokumenttien mukaan tapausta tutkimaan perustettiin huippusalainen Majestic 12-ryhmä, joka sai ohjeensa suoraan presidentti Harry S. Trumanilta.
Tapausta on tutkinut erityisen tarkkaan kanadalainen ydinfyysikko Stanton Friedman. I believe the United States government has the bodies of aliens in its possession, whether it's the Army, the Air Force, the Navy, the National Security Agency, the CIA, I have no idea. But I'm certain that with the crash of a flying saucer in Roswell, New Mexico in 1947, July, that they recovered not only the vehicle, but the bodies as well. There are other stories about other crashes, but that one's been thoroughly investigated. We've talked to more than 100 persons connected with that. So yes, the government certainly has alien bodies. 5. toukokuuta 1989 Etelä-Afrikan ilmavoimien suihkuhävittäjät nousivat taivaalle oudon esineen tunkeuduttua Etelä-Afrikan ilmatilaan. Yksi suihkuhävittäjistä ampui koekäytössä olleella laseraseella UFOa, joka joutui laskeutumaan Botswanan puolelle. UFOsta löytyi humanoideja, jotka hämmästyttävästi muistuttivat Roswellin olentoja. Ne olivat lyhyitä, suuripäisiä ja niillä oli vain 3 teräväkyntistä sormea, joiden välissä oli ihopolvi. Silmät olivat vinot ja suuret ja iho sinertävän harmaa. Tapausta on tutkinut englantilainen Anthony Dodd, joka on toiminut poliisiupseerina 25 vuoden ajan. The UFO came down and crashed in the Kalahari Desert. And when the authorities retrieved the UFO, which was intact, 2 live alien beings were found inside it. The craft and creatures were eventually transported to Wright-Patterson Air Force Base in America. This information came to us from South African intelligence sources. I've seen them several times. I've been within 100 meters of one of these craft. A huge saucer-shaped object with a dome on top with portholes around the outside. Colored lights rotating around the bottom and the whole object glowing. I've signaled on one occasion to one and it actually turned around and came back to me. I've seen them several times since, always with witnesses. The first case when I was a police officer in 1978. Paljastuksensa jälkeen Dodd on joutunut salaperäisten uhkailujen ja painostuksen kohteeksi. Käsitys, että UFOt ovat vain epämääräisiä valoja, joita ei voi tieteellisesti tutkia, on väärä. Tutkijoilla on 1000 raportteja UFOista, jotka ovat jättäneet fysikaalisia jälkiä. Ranskassa 8. tammikuuta 1981 UFO laskeutui maalaistalon puutarhaan. Valtiollisen UFO-tutkimusjärjestön GEPANin ja maatalouslaboratorion INRAN tutkimuksissa ilmeni, että laskeutumisjäljen kohdalla kasveissa oli tapahtunut merkillinen ilmiö. Niiden biokemiallinen rakenne oli muuttunut, ikään kuin ne olisivat hetkessä vanhentuneet. Tutkijoiden mukaan vain erittäin voimakas ydinsäteily saattoi aiheuttaa vastaavan ilmiön. Lisäksi havaittiin, että paikalla käyneen esineen lämpötila oli ollut yli 600 astetta Celsiusta. Professori Heinekin UFO-tutkimuskeskuksella on yli 3000 tutkimusraporttia UFOjen jättämistä fysikaalisista jäljistä. Pohjois-Englannin pelloista löydetyt merkilliset painaumat ovat viime aikoina herättäneet kiivasta keskustelua niiden alkuperästä. Englantilainen pariskunta kertoi nähneensä, kuinka kuviot syntyivät kovan tuulen ja kummallisen sumun siivittäminä. Kokemus oli hiuksia nostattavan karmea, he kertoivat. Ihmisen kannalta huolestuttavimpia UFOjen yhteydessä ilmestyneitä jälkiä ovat erilaiset säteilyvammat. Amerikkalainen Vicky Landrum sai pahoja ihovaurioita 2 ystävättärensä kanssa kohdattuaan häikäisevän kirkkaan UFOn Texasissa 29. joulukuuta 1980. Huhtikuussa 1964 amerikkalainen poliisi Lonnie Zamora seurasi partiointimatkallaan UFOa, jonka hän myöhemmin löysi maahan laskeutuneena. UFO seisoi laakson painanteessa 4 jalan varassa. Zamora hälytti radiopuhelimella lisävoimia. Parin 100 metrin etäisyydeltä Zamora seurasi, kuinka UFOsta tulleet valkoasuiset olennot tutkivat alustaan, jonka kyljessä Zamora näki oudon nuolimaisen kuvion. Ennen kuin muut poliisit saapuivat paikalle, olennot nousivat UFOon, joka katosi taivaalle. Maasta löydettiin kärventyneitä kasveja ja 4 laskeutumisjalkojen aiheuttamaa painaumaa.
Professori Hynek tutki huolellisesti tapauksen ja tuli vakuuttuneeksi sen aitoudesta. UFO-ilmiöiden yhteydessä on eri puolilla maapalloa paljastunut merkillisiä karjan leikkelytapauksia. Eläimistä on imetty veri ja sisäelimiä on poistettu uskomattoman taitavilla kirurgisilla toimenpiteillä. 70-luvun lopulla USA:ssa järjestettiin tapausten vuoksi konferenssi, jota johti senaattori ja astronautti Harrison Schmitt. Ilmiö on säilynyt mysteeriona ja CIA:n tutkimustulokset on suljettu arkistojen kätköihin. UFOt ovat maailmanlaajuinen ongelma, jota on käsitelty myös YK:ssa. Vuosina 1978-79 YK:ssa järjestettiin Grenadan aloitteesta erikoisistuntoja, joihin kutsuttiin maailman johtavia UFO-tutkijoita. Neuvottelujen päätteeksi YK kehotti jäsenvaltioita tutkimaan UFO-ilmiöitä ja raportoimaan niistä YK:lle. Salailun ja painostuksen lisäksi useisiin maihin on perustettu skeptikkojen järjestöjä, jotka järjestelmällisesti kieltävät kaikki UFO-ilmiöt. A true skeptic would be very useful in the field of UFOs or ufology. Unfortunately, what we're really dealing with in most instances are not skeptics. I'm a skeptic. I check things out. What we're dealing with are debunkers, and they seem to have very little to offer because they're the true believers. They know there's nothing to the subject, so they don't give it any attention. They just make proclamations and charges. So skepticism is fine. Debunking isn't very useful. Well, certainly the noisiest of the negativists is Philip Klass, a senior, former senior avionics editor for Aviation Week and Space Technology. He and I have tangled many times, and I've debunked all his debunking. And yet he continues to make the same silly charges over and over again. He gives no thought to his charges. I mean, I'm glad he paid me $1,000 for proving him wrong by providing more than 10 documents done in the same large pica type that he says wasn't used at the White House in 1953. He had looked at 9 documents out of the 250,000 pages of material at the Eisenhower Library. That isn't very solid thinking if you jump to a conclusion on 9 out of 250,000. What is your opinion about the magician and skeptic James Randi? James Randi isn't really a UFO skeptic. He's a debunker. He knows practically nothing about UFOs. In his book, Flim Flam, he discusses Marjorie Fish's star map work connected with the Betty and Barney Hill case and gets just about everything wrong. Now, a different kind of skeptic is Carl Sagan. Carl and I were classmates at the University of Chicago. I have no idea why Carl has continued to make foolish charges about flying saucers. His most recent one was that every UFO sighting, when carefully investigated, turns out to be either a fraud or a mistake. The statement itself is a fraud because every large-scale scientific study provides loads of sightings that are neither, that are obviously evidence of intelligently controlled extraterrestrial spacecraft. UFOja eivät ole nähneet vain syrjäseutujen oppimattomat ihmiset, vaan näkijöiden joukossa on ollut hyvinkin arvovaltaisia henkilöitä. Presidentti Jimmy Carter näki UFOn parinkymmenen muun ihmisen seurassa 6. tammikuuta 1969 toimiessaan Georgian kuvernöörinä. 17. marraskuuta 1986 japanilaista lentokonetta seurasi yli puolen tunnin ajan 3 UFOa. Koneen kapteeni Kenyu Terauchi, joka on Japan Airlinesin kokeneimpia lentäjiä, kuvaili UFOista suurinta 5 jumbojetin kokoiseksi. UFOt vaihtelivat hämmästyttävällä tavalla nopeuttaan, ja kapteeni Terauchi lausui käsityksenään, että UFOjen täytyi olla peräisin ulkoavaruudesta. UFOista on saatu tuhansia valokuvia. Kiistelty UFO-tutkijapioneeri George Adamski valokuvasi UFOja jo 50-luvulla teleskoopin kautta. Adamski väitti tavanneensa myös humanoideja ja päässeensä näiden kanssa UFO-lennolle ulkoavaruuteen. Tälle Adamskin lautaskuvalle skeptikot ovat löytäneet kymmeniä selityksiä pölyn imurin kannesta tuhkakuppiin. Valokuva sinänsä ei koskaan voi olla lopullinen todiste, sillä trikkikuvausmahdollisuuksia on sadoittain. Adamskin elämän loppuvuodet olivat traagisia.
hänen oli lyöty huijarin leima. Nämä kuvat otti amerikkalainen Trentin pariskunta 11. toukokuuta 1950. Tutkijoiden mukaan ne kuuluvat luotettavimpien UFO-valokuvien joukkoon. Vähintään yhtä suuren kohun kohteeksi kuin Adamski joutui valokuviensa ja kontaktiväitteidensä vuoksi sveitsiläinen Edward Meyer 80-luvun alussa. Jo ennen tutkimustulosten ilmestymistä monet leimasivat Meyerin vuosisadan UFO-huijariksi. Meyer väitti olevansa yhteydessä humanoideihin, jotka vaihtuivat aina 11 vuoden välein, eli samassa rytmissä kuin auringonpilkkujen määrä vaihtelee. Seulasten tähtiryhmästä saapuneet olennot kertoivat Meyerille, että he lähestyivät ihmiskuntaa varovaisesti, koska he eivät halunneet synnyttää uutta uskontoa. Meyerin valokuvaamia ufoja oli 5 eri tyyppiä. Meyerin tapauksen tutkimuksia johti USA:n ilmavoimien everstiluutnantti Wendell Stevens, joka on tutkinut ufoja 40-luvulta lähtien. Hänellä on 3000 UFO-valokuvan arkisto. I think the question is why do I believe the Swiss case of Edward Meyer is a real UFO contact case? And why do I accept those remarkable pictures as real pictures of UFO? I must say that in the course of the investigation, we found not one photographer, but we found 5 photographers, 5 different photographers, all involved in this one case. They all took pictures of the spacecraft, the Pleiadian spacecraft. And on one case, 4 photographers simultaneously from 4 different vantage points took pictures of the same craft at the same time. And those were taken on 4 different cameras, 4 different rolls of film. They were processed in 4 different laboratories in 4 different countries, and they all showed the same objects. Apart from that, we took 4 of the best pictures, 1 from each of 4 different cases, to the United States with us, where we put them through exhaustive testing, for which more than $60,000 was paid for testing by every known means in modern technology. Now, in the course of testing these UFO photographs, we discovered that we can continually eliminate a process. We can always eliminate one more process known in phototechnical circles as processes for faking pictures. And we successfully eliminated all known processes of technically producing pictures and end up with something unknown. We do not know how these pictures were made unless they were made in real time of real spacecraft as alleged by Mr. Meyer. Mr. Stevens, what is your opinion? Why only a few pilots tell in public about their personal UFO experiences? Well, few pilots report UFO sightings, although they have them frequently, because in our country at least, a commercial pilot reporting a UFO experience or a sighting or photographs from aboard the airliner, if that's the case, or a fighter aircraft, he's persecuted by first the private company, the airline company, for speaking out of turn. And each company has a procedure for reporting internally, and they do not report the information out. Military pilots have the same kind of controls on them. They are not allowed to report what they see outside of their service. And internally in the service, it's handled covertly. So we don't hear as much from pilots who have taken photographs of UFOs as we do from other people. UFOjen muoto vaihtelee suuresti. Valopallot ja soikiot, sikarit ja lautaset ovat yleisimpiä UFO-tyyppejä. On nähty jopa useiden satojen metrien pituisia emäaluksia, joista on irtautunut pieniä lautasmaisia UFOja. Usein UFOt ovat kirkkaan hohtavia, monivärisiä tai metallinhohtoisia. UFO saattaa lähettää voimakkaan valokiilan tai outoja ääniä. Lentoominaisuudet ylittävät usein normaalien tunnettujen lentokoneiden ja rakettien suorituskyvyn. Suurvallat ovat yrittäneet ottaa oppia UFOjen lentotekniikasta. Tämä on ollut yksi UFO-salailun perussyy. Hiljattain Yhdysvalloissa julkistettiin uusin koeversio lentolautasesta.
80-luvun vilkkain UFO-aalto Pohjoismaissa koettiin Norjassa Hesdalenin tunturialueella Trondheimin eteläpuolella. Alueella käynnistettiin historian intensiivisin UFO-jahti, johon osallistui pohjoismaisten UFO-tutkimusjärjestöjen lisäksi norjalaiset yliopistot ja Norjan armeija. UFO-alueen lähettyvillä sijaitsee Naton tukikohta. Projekt Hesdalenin yhteydessä saatiin runsaasti UFO-valokuvia ja tieteellisiä mittaustuloksia UFOjen vaikutuksista. Monipuolisista tutkimusvälineistä huolimatta normaalia selitystä ilmiöille ei löydetty. Ilmiöiden käyttäytymisessä havaittiin piirteitä, jotka osoittivat, että ne liikkuivat älyllisessä ohjauksessa. Tutkimuksiin osallistui UFO-tutkijoita myös Suomesta, USA:sta ja Ranskasta. Mukana olivat muun muassa professori Heineck ja ranskalainen tutkija Jean Michel. Jean Michel on haastatellut Hesdalenin UFOista myös ihmisiä, joilla on parapsyykkisiä kykyjä. For my position, it is absolutely beings from outer space who were trying to contact the people there. But unfortunately, there were not enough people ready to welcome there, to talk with them, and also there were been too much people from outside coming to the spot. Therefore, the activity is now decreasing, and UFOs are moving southwards on other places in central Norway and in the mountains. Monessa suhteessa Hesdalenin tyyppinen UFO-aalto koettiin Suomessa 70-luvun alussa Pudasjärven Kuusamon alueella. Suurin osa oudoista valoilmiöistä ja esinehavainnoista keskittyi Suomen eteläisimmän tunturin Ison syötteen rinteille. Alueella on nähty outoja valopalloja myös viime vuosien aikana. Ympäri maapalloa on havaittu, että ufoja esiintyy erityisen paljon juuri vuoristoalueilla. Syynä tähän saattavat olla magneettikentät, joita ufot mahdollisesti hyödyntävät lentotekniikassaan. Pudasjärven Kuusamon UFO-aallon aikana oululaiset UFO-tutkijat käynnistivät laajan tutkimusprojektin, johon ei saatu tukea viranomaisilta ja yliopistoilta samaan tapaan kuin Hesdalenissa. Tutkimuksia johti diplomi-insinööri Ahti Karipieri. Pudasjärven UFO-aallon aikana tutkimme ilmiötä välineellisesti ja käytimme siihen kaikkia valokuvausteknillistä materiaalia, mitä oli saatavissa, erityisesti infrapuna-alueella kykenimme tallentamaan ilmiöitä, jotka eivät vielä tänäänkään ole selvitetty. UFO-havaintoja tehdään jatkuvasti eri puolilla Suomea ja Skandinaviaa. 30. elokuuta 1986 pariskunta Maila ja Kalle Koivunen ajoivat viikonlopuksi kesämökilleen, joka sijaitsee saaressa Suomenniemen kunnassa. Kun koivuset olivat nousseet autostaan ja lähestyivät järvenrantaa, alkoi tapahtumasarja, joka mullisti koivusten maailmankuvan. Tulimme rantaan ja astuimme veneeseen, kun vaimoni huomasi taivaalla valon ja sanoi, että sieltä tulee lentokone. Vilkasin sen taivaalle ja samassa näin lähestyvän sieltä valopallon, joka silmissä suureni ja pysähtyi noin 30 metrin korkeuteen veneemme yläpuolelle ja oli läpimitaltaan noin 4 metriä. Minä kysyin Karlelta, onko se helikopteri? Sanoin, että ei se missään tapauksessa voi mikään helikopteri olla, sillä se tuli siihen täysin äänettömästi meidän yläpuolellemme. Tämän sanottua, niin pyysin Mailaa antamaan kameran minulle, ottaakseni kuvan siitä. En antanut kameraa, koska minusta oli mahdollisimman pian päästävä saareen, koska minua pelotti tämä valoilmiö. Nykäisin perämoottorin käyntiin ja lähdin ajamaan täyttä vauhtia kohti saartamme, mutta valopallo lähti seuraamaan meitä pitäen etäisyyden täydellisesti samana koko ajan ja pysyin tiiviisti kannassamme. Lähellä rantaa tästä valopallosta suunnattiin 3 sädettä Kallea kohti. Ja silloin mua pelotti todella, koska mä luulin, että ne hullut tulee nyt meitä kohti. Ihmeellistä asiassa oli, että kameran laskuri osoitti filmin loppuneen, vaikka olin varmasti vasta ladannut sen uudella rullalla. Ja tämä näytelmä kesti kaikkiaan 40 minuuttia, jonka ajan UFO oli seurassamme. UFOjen yhteydessä tavattujen avaruusolentojen väitetään tulevan monista eri aurinkokunnista, jopa eri ulottuvuuksista. Niinpä olentoja esiintyy kymmenissä eri muodoissa.
Ehkä yleisin olentotyyppi on isopäinen, isosilmäinen, ihmistä lyhyempi olento. Joillakin olennoilla näyttää olevan äärimmäisen joustava muuntautumiskyky sekä ulkonäön että käytetyn kielen suhteen. Monet havainnontekijät vaikenevat avaruusolennoista ja myös UFO-tutkijoille aihe on arkaluontoinen. The question is, what do they look like? You know, they're like people on this planet. There's many kinds out there. Some are 12 foot tall, some are 7 foot tall, some are 3 foot tall. I mean, there's all sizes and forms and shapes. I think the best thing to say that the appearance they give to us is what they think we want to look at. We're really not seeing them in their true form. If they were to take off the funny face or something like that, we might be scared to death of them. So, in my opinion, what they try to do is to present themselves to us in a form that's acceptable and not frightening. Now, there's also some, like the tall ones, have sort of a square head, you know. And then, of course, you've got some who look just like you and I. In fact, there's a group called the Nordics. I know of 18, and I'll bet there's at least 7 more, so I say conservatively 25 extraterrestrial races. It's suspected that they may have as high as 26 secret bases throughout the Southwest United States. That's a bunch. Myös Suomen ilmavoimien piirissä on tehty havaintoja sekä ufoista että avaruusolennoista. Mutta silminnäkijöistä vain harvat ovat uskaltaneet astua julkisuuteen. Sensaatiomaisimmat kokemukset on ilmavoimien teknikolla Osmo Lienellä. Olin ilmavoimien palveluksessa 17 vuotta. Ja osan aikaa ilmavalvonnan piirissä aika tiiviisti. Me jouduimme, sanoisin aika usein, näiden outojen havaintojen vuoksi melkoiseen paperisotaan ja laatimaan niiden havaintojen liikkeistä ja suunnasta ja nopeuksista erinäisiä selvityksiä. Nämä havainnot liikkuvat melko loogisesti ja suorastaan karttelivat meidän tutkijamme. UFOt ottivat Osmo Lieneen ensimmäisen kerran yhteyttä jo vuonna 1954. Liene oli silloin kävelemässä kotinsa lähettyvillä Liedossa, Turun lähellä. Se UFO, johon joudumme tutustumaan lähikontaktissa, oli pyöreähkö, ehkä 5-7 metrin läpimittainen pallomainen alumiinin värinen laite, joka räimäsi ylitsemme keskellä peltoa ja veljeni kanssa jouduimme syöksymään ojaan, koska yhteen törmäyksen vaara näytti aivan varmalta. Olennot ilmestyivät meille kotiin keskellä yötä. Vierailuaika sinällään oli aika omituinen, kello oli juuri 12. Lyönyt ja väki tietysti jo vuoteessaan. Ja minä olin ainoa, joka olin hereillä. Oven auettua luulin, että jokin itämainen porukka, lähinnä niin kuin nuoria poikia, olisi tullut väärään osoitteeseen. Heti sisään tultuaan he totesivat, että vai olet jo hereillä, sinua me tulimmekin haastattelemaan. Heillä oli laitteita myöskin mukana, lähinnä nykyisen pienen matkatelkkarin näköinen väline, jolla he sitten kyselyjen edistyessä näyttivät erinäisiä kuvia. Ja aina jonkun asian tullessa esille siitä näytettiin kuvia tällä pienellä laitteella. Ja loppujen lopuksi kelattiin minun elämääni eteenpäin myöskin. Ja näin lyhyesti sanottuna ne tapahtumat, jotka minulle silloin kerrottiin, ovat tähän mennessä pitäneet hyvin paikkansa. Joskin tämän saadun tiedon viimeinen kuva on minun kannaltani vähän huonompi, koska siinä oli näytetty tapaturma, jonka uhriksi tulen jossain vaiheessa elämääni joutumaan. Minulle kerrottiin, että se tähdistö, mistä he ovat kotoisin, näkyy maahan rykelmänä, sikermänä.
Neuvostoliitossa ja Baltian maissa on viime vuosina ollut voimakas UFO-aalto. Myös UFO-tutkimus on herännyt perestroikan myötä kansainvälisestikin ainutlaatuisen aktiiviseen ja avoimeen kukoistukseen. Viime aikoina on järjestetty useita laajoja UFO-tutkimuskonferensseja, joihin on osallistunut satoja tiedemiehiä. Ympäri maailmaa levisi vuonna 1989 uutinen punertavan pallonmuotoisen UFOn laskeutumisesta Varaneshin kaupungin puistoon. Aluksesta tuli ulos 3-metrisiä olentoja, joiden vaikutuksesta yksi silminnäkijöistä halvaantui ja toinen katosi hetkeksi näkyvistä. Samoihin aikoihin Varaneshissa tehtiin myös muita havaintoja ufoista ja humanoideista. Silminnäkijöiden joukossa oli erityisen paljon lapsia. Recently in Voronezh, some weeks ago, there were some sightings, UFO sightings and UFO landings also. And I'd like to stress especially that not only schoolboys, not only children were observing these strange landing and sightings and humanoid, human-like beings emerging from the landed spacecraft. There was a great number of reliable witnesses among adults also. It seems to me that now there is some kind of wave of UFO sightings over the Soviet Union. And to my estimation, this number is increasing. Abduktiot, eli ihmisten sieppaukset ufoihin, ovat olleet päivän puheenaihe USA:ssa jo vuosia. Ensimmäisiä hyvin tutkittuja abduktioita oli kahden kalastajan Charles Hicksonin ja Calvin Parkerin tapaus lokakuussa 1973. Illan hämärtyessä kalastajien lähelle laskeutui 30 metrin pituinen esine, josta tuli ulos merkillisiä olentoja. Ne olivat noin 150 senttimetrin pituisia, karvattomia olentoja, joilla oli pihtimäiset kädet. Miehet pelästyivät suunniltaan. Hickson alkoi hakata vettä vavalla ja Parker kaatui pyörtyneenä Hicksonin syliin. Heidät lamaannutettiin ja kannettiin sisälle alukseen. Kun miehet ilmoittautuivat tapauksen jälkeen poliisille, he olivat yhä kiihtymyksestä poissa tolaltaan. Poliisiasemalla salaa nauhoitettu miesten kahdenkeskinen keskustelu osoitti, että he todella uskoivat kokeneensa UFO-sieppauksen. Marraskuussa 1979 Pariisin laidalla Sergi Pontoisessa tapahtui abduktiotapaus, joka herätti Ranskassa laajaa huomiota. Aamuyöllä 3 nuorta miestä näki valopalloja ja yksi heistä, Frank Fontaine, katosi salaperäisellä tavalla. Fontaine ilmestyi takaisin vasta viikon kuluttua. Poliisi tutki tapausta perusteellisesti, mutta normaalia selitystä miesten kokemuksille ei löytynyt. Hypnoosissa ilmeni, että miehet olivat olleet yhteydessä Haurio-nimiseen humanoidiin, joka oli varoittanut maapalloa uhkaavasta tuhosta. Amerikkalainen Bud Hopkins on viime aikoina tutkinut useita satoja abduktiotapauksia. Tapauksiin liittyvien muistikatkojen vuoksi Hopkins käyttää tutkimuksissaan hypnoosia. In terms of finding new abduction cases, I'm running into them daily. People reporting new cases. Sometimes these are new only in the sense that they haven't recalled them before, but I'm also, so in other words, they may be an old case I'm just hearing about for the first time, but I'm also running into very recent abduction incidents. I have one that I've been working on that occurred in late August, another one that occurred in June, and so forth. It's an ongoing phenomenon. There's no reason to say for sure that that abductions are concentrated in the United States. It is a worldwide phenomenon. One young woman I've been working with had a recent abduction actually in August in the United States, but in prior trips she was abducted in South America and Argentina. She's been abducted in Spain and she's been abducted in various parts of the United States. I live in the United States and therefore I suppose I hear about more American cases, and since my books are widely distributed in the United States, I'm hearing from more people. But I would guess if I were to go to Finland or any other place and we were able to set up some way in which people could report their possible suspected abductions,
in a way that they would feel was supportive and trusting and so forth, that we would find huge numbers there too. I think this is a worldwide phenomenon. Yhä useampia abduktiokokemuksia on paljastunut myös Suomessa. Yksi heistä on Aino Ivanov. Tapaukseen liittyneen muistikatkon vuoksi hänet vaivutettiin hypnoosiin. Ilmeni, että hänen autonsa oli noussut sumupilvessä ilmaan. Monien muiden kontaktihenkilöiden tapaan Aino Ivanov on parapsyykkisesti herkkä. Mä olin tulossa Siivikon ja Puhoksen kouluita autolla puolen yön jälkeen. Olin näillä kouluilla tuntiopettajana. Ja kun auto ylitti tämän Iijoen sillan, silloin näin edessäni sumuseinämän. Ja kun auto sukeli tänne sumuseinämän sisälle, tapahtui jotakin merkillistä. Auto lähti nousemaan ylöspäin. Se kulki käsittääkseni huimalla nopeudella. Ja ensin oli aivan pimeä. Ja sen jälkeen oli tämmöinen niin kuin kirkkaan sininen kenttä. Auto meni sen läpi. Ja sitten tuli taas pimeä ja mä näin niin kuin kirkkaita valopisteitä, jotka lähenivät ja loittonivat. Ja heräsin siitä, kun huomasin, että oli niin kuin vähän niin kuin hämärää ja auto laskeutui tälle oudolle kamaralle. Ja sitten mä aloin silmäilemään, että minkälaiseen paikkaan mä oon niin kuin joutunut. Auto oli jonkunlaisessa laaksossa, joka puolella oli vuoret. Ja mä vilkasin maata, se oli niin kuin punaista kiveä tai soraa ja huomasin, että se oli noin suurilla halkeamilla, jopa 5 sentin halkeamilla. Ja mä ajattelin mielessäni, että tässä paikassa ei ihminen voisi elää, että ei ainakaan tässä vettä saisi. Sitten mä huomasin, että sieltä vasemmalta puolen sieltä vuoren kylkeä alas tuli 2 henkilöä. Heillä oli suuri pää, eikä ollut hiuksia ollenkaan. Suuret silmät, jossa ei ollut niin kuin pupilleja ja pieni nenä ja suu, pieni suu, ei ollut huulia ollenkaan ja heidän ihon väri oli aika vaalea. Tämän ensimmäisen matkan aikana musta otettiin sitten näytteitä. Oikeasta käsivarresta otettiin niin kuin 5 näytepalaa noin 1/2 sentin välein ja niistä on todistus tuossa. Kontaktitapausten luotettavuutta on hyvin vaikea arvioida. Tutkituimpia abduktiotapauksia on amerikkalaisen Hillin pariskunnan kokemus vuodelta 1961. Betty ja Barney Hill olivat myöhään illalla 19. syyskuuta 1961 automatkalla USA:n itärannikolla, kun he näkivät taivaalla kirkkaan esineen. Sen jälkeen Hillit menettivät tietoisuutensa. Tietoisuuden palatessa UFO oli kadonnut ja olivat huomaamattaan ajaneet noin 50 kilometrin matkan kohti etelää. Erikseen hypnotisoituina Hillit kertoivat yhtä pitävästi, kuinka heidät oli lamautettu ja siirretty UFOon. Isopäiset, suurisilmäiset olennot olivat tehneet pariskunnalle lääketieteellisiä kokeita ja ottaneet muun muassa Barney Hilliltä spermanäytteen. Yksi olennoista oli esittänyt piirroksen, joka kuvasi UFOn kotiplaneettaa avaruudessa suhteessa meidän aurinkokuntaamme. Phyllis van Sklemmer on kontaktihenkilö, jolla on samantyyppisiä avaruusseikkailuja kuin Aino Ivanovilla. I've had meetings with beings from other planets on UFOs twice. Both of them were completely different than the other. My first meeting was a UFO came down, it landed. I saw it, the door opened. For a moment I was very frightened and I said, no, this is an experience, I must go with it. So I boarded the craft and as I entered I felt the presence of someone in back of me that I didn't see. And I entered into the inside of the craft and there were 2 beings in the craft. They were well over 6 feet, formed exactly like a human, quite good looking. Appeared to be males. They had a metallic type of costumes on. Did not seem to have any openings or fastenings of any kind. Very large crystal blue eyes, if you can call eyes crystal blue. And several years before,
In my office one day appeared a space being, and it was similar to this being that these three beings, or the two beings that I had seen that was on the ship. The trip was to the moon. They put this type of helmet on. It was like a plastic helmet or plexiglass, and it had a rim all around it, and it was clear. It was a double plexiglass or plastic. It had little holes around, and when they put this helmet on me, it created an atmosphere around me that I could breathe, because I had told them, look, we're on the moon. I want to go out. You can't bring me here and then not take me out on the moon. So they put this device on me, and as I walked, it seemed that the surface kept it above ground, so it functioned in this manner. I don't know how it worked. But they opened the door, and one took one hand, and one took the other hand, and they took me outside, and I was so happy because they were holding me. I was floating, and they were holding me down. They did not have problems walking on the moon. They did not float. They may have had something to hold them down. I don't know, because their boots were the same as their clothes. But I walked around for a while, and I wanted to walk, and they held me down so I could walk in the dust like this and kick it up and so forth. And we walked around a while, and then they gave me the message, we have to go back. And they took me back in, and took me off the took the device off me. I sat down and came back, and it was when I got off the ship and then went back into the house, it was 6:20 in the morning, and I had left at approximately 2 o'clock. I asked them, how were they able to do this? Because I think our astronauts took a couple of days to get there. And they said that we just did not understand, that we were not technically advanced enough to understand how to go this fast. Kontaktitapauksia arvioitaessa on otettava huomioon, että kokemukset ovat usein tulleet esille hypnoosissa tai parapsyykkisten ilmiöiden kautta. Myös suomalainen lääkäri ja parapsykologi Rauni-Leena Luukanen on kokenut UFO-kontaktin hypnoositilassa. Hypnoositilassa tehdyt kokeilut tehtiin siten, että aiheutettiin niin sanottu ruumista poistumisilmiö, jonka seurauksena hämmästyttävästi jouduin UFOn sisälle. Luonnollisesti ihmiset sanovat, että tämä on mielikuvitusta. Minulle se oli täyttä todellisuutta, ja minusta se oli erittäin mielenkiintoista olla UFOssa tutkittavana aivan kuin lääkärin vastaanotolla ja tavata olentoja, jonkalaisia en ole aikaisemmin nähnyt. Minä pystyin havaitsemaan 3-4 olentoa, jotka olivat pieniä, noin 80 senttisiä, enkä pystynyt edes sanomaan, olivatko he miehiä tai naisia. Voitteko kuvailla, miten tuo teidän väittämänne ruumista irtaantuminen sitten tapahtui? Toisin sanoen, miten te kohtasitte nämä UFOt? Se on parapsykologinen ilmiö, jota on varsinkin USA:ssa tutkittu hyvin paljon. 8 miljoonaa ihmistä on kokenut ruumista poistumisilmiön siellä. Se on ilmiö, jota meidän psykiatriamme hyvin huonosti tänä päivänä tuntee. Mutta siinä ihminen tuntee, että hänen tajuntansa kohoaa hänen fyysisen ruumiinsa yläpuolelle, ja se tajuntana lähtee mihin tahansa. Minun tajuntani näytti lähtevän UFOon. No millä tavalla juuri parapsykologia ja UFOt sitten liittyvät toisiinsa? Parapsykologia on tiede, joka tutkii niin sanottuja yliluonnollisia ilmiöitä, ja monien ihmisten mielestä UFOt ovat yliluonnollisia. Parapsykologia tutkii muun muassa automaattikirjoitusta, se voi tutkia ruumista poistumisilmiöitä, ja nämä ynnä telepatia ovat muun muassa tapoja, joilla UFOihin voidaan olla kontaktissa. Etelä-Amerikka ja Brasilia ovat jo kauan kuuluneet maailman aktiivisimpiin UFO-alueisiin. Brasilialaisen lakimiehen Antonio Villas-Boasin abduktio on yksi hämmentävimpiä UFO-kertomuksia. Jos tapausta ei olisi tutkittu harvinaisen perusteellisesti, se olisi helppo kuitata science fiction-kertomuksena. Lokakuuta 1957 Antonio Villas-Boas oli kyntämässä traktorilla tiluksillaan, kun taivaalta laskeutui ihmeellinen, noin 10 metrin pituinen esine. Antonion hämmästellessä UFOsta tuli 4 kypäräpäistä olentoa, jotka tarttuivat Antoniota käsivarsista ja taluttivat hänet sisälle alukseen. Hänelle tehtiin lääketieteellisiä kokeita, joiden huipennukseksi huoneeseen astui lähes ihmisen kaltainen naispuolinen olento. Olento riisuutui ja Antonio koki naisen erittäin kauniiksi. Nainen houkutteli Antonion sukupuoliyhteyteen, jonka tarkoituksena oli ihmisen ja vieraan olennon risteyttäminen. Myöhemmin avaruusolennot palasivat näyttämään pientä olentoa Antonion jälkeläistä.
Betty Andreasson, amerikkalainen, jonka isä on suomalainen, kohtasi ensimmäisen kerran avaruusolentoja 25. tammikuuta 1967. Olennot tulivat hänen kotiinsa ja lamaannuttivat muut perheenjäsenet. Olennot veivät Bettyn UFOon ja matkalle täysin outoon paikkaan, josta Betty muisti vain katkelmia. UFO-tutkijat palauttivat Bettyn hypnoosissa UFO-kokemuksen ajankohtaan ja hän pystyi kertomaan yksityiskohtaisesti UFO-matkastaan. Myöhempien UFO-kontaktiensa yhteydessä Betty Andreasson väitti käyneensä keskuksessa, jossa hoidettiin humanoidien ja ihmisten risteytyksiä. Nämä piirrokset on Betty Andreasson itse tehnyt muistikuviensa perusteella. Eräissä abduktiotapauksissa siepatut kontaktihenkilöt ovat saaneet käsityksen, ettei risteytyskokeissa välttämättä ole kysymys ihmiskunnan kehityksen edistämisestä. Olennot ovat kiinnostuneita saamaan itselleen ihmisen yksilöllisyyden ja tunne-elämän. Ehkä merkittävin abduktiokohde on tunnettu amerikkalainen kirjailija Whitley Strieber. Hän harkitsi jo vakavasti itsemurhaa, kun tapasi Hopkinsin, joka kertoi satojen muiden tavanneen samanlaisia olentoja. The final purpose of the abductions, the final bottom line really can't be guessed at yet. We don't know what the ultimate goal is. I would say there's no doubt in my mind that the center of it, the focus is on a genetic experiment involving the creation of a hybrid, of a mix of aliens and ourselves. Now, what that would lead to, what that means, I have no idea. They've been doing this for a long, long time. I just did an abduction, hypnotic regression with Charles Hixon that involved an experience in 1939. So if we can say, and I have a number of 19 cases from the 30s, if this has been going on for that long, there's certainly been no warlike intentions. I don't think anyone can point to anything in the environment of the world that would suggest anything evil or malevolent that's come in through the deliberate actions of the UFO occupants. So they've been, let's say, peaceful for a long, long time. That would tend to make you feel there's no warlike idea, and I don't really fear an invasion. On the other hand, of course, you look at the world today, there are wars raging here and there, local wars, there's AIDS, a whole new problem we have, the environment is in terrible shape, and nobody can point to anything in the world that aliens have helped. I don't think there's anybody who can point to something and say, here's a concrete example of intervention, which has been assigned, therefore, friendliness. They seem to be totally neutral. They seem to be totally interested in their own agenda. They're not here to help us and apparently not here to harm us. Now, the fact that there's a tremendous amount of psychological damage being done by these experiences, it's very interesting and touching about human beings that we are gregarious by nature. We love to communicate. And I always am touched by the fact that there are scientists who put on bathing suits and go down in underwater tanks and talk to porpoises. Except the porpoises really don't talk back very much. There is some communication, but not as much as we would like. UFO-tutkijat ovat usein verranneet ihmisen ja valaiden suhdetta humanoidien ja ihmisen suhteeseen. Tiedämme, että valailla on yhtä isot aivot kuin meillä. Ehkäpä varovainen lähestyminen ja kommunikoinnin vähyys johtuu molemmissa tapauksissa samasta syystä. Onko meistä valaiden opettajiksi? Delfiini hallitsee vettä, maapallon peruselementtiä huomattavasti paremmin ja sopusointuisemmin kuin ihminen, joka koko historiansa ajan on tuhonnut lajitovereitaan ja uhkaa tällä hetkellä koko planeetan elämää. I think there are many different reasons for aliens to be interested in what's happening on Earth. In one of my papers, I have 25 different ones, but I think the most important reason for any alien civilization in the neighborhood to be concerned about us is that at the end of World War II, it was perfectly obvious that we Earthlings would soon be going to the stars because of atom bombs, rockets, and powerful radar. Our new technology would lead us to the stars within 100 years, which is nothing on a cosmic timescale. So if we make one assumption about aliens, that they're concerned with their own survival and security, we would expect them to want to check out all primitive societies in the local neighborhood. And surely from their viewpoint, we are a primitive society whose major activity is tribal warfare. So I think they're coming here for their own purposes to make sure that we don't bring to them our brand of friendship, which they would call hostility, I think. Okay, Mr. Friedman, but can you tell us why only a few scientists are interested in UFO research?
I think there are more than you might expect. I've talked to many professional groups about UFOs, and I find there's a lot of interest. I think the biggest problem, though, and I wish there were a lot more, is that most scientists are unacquainted with the large-scale scientific studies that would lead them to believe that some UFOs are alien spacecraft. So I'd like to see more join me, but most of them have jobs to do and worry about ridicule if laughter curtain is real.